tää niinku on? Mitä te luulette tää on tekevänne? Tää pitäis olla ravintola, tää näyttää ihan kaatopaikalta. Tää on täysin edesvastuutonta toimintaa, että myrkytätte asiakkaat täällä. Teet loppuun työ. Herää mies! Hyvin, tässä on pärjätty ilman tuollaista turhanpäiväistä julkiskokkiakin. Päivää kuppilaa! Hyvä. Etkö voisi jäädä luoksemme, herra sukuna? Olisi kiva jäädä, mutta muut tarvitsee apua. Te pärjäätte kyllä. Kuppilat kuntoon, Jyrki Sukula. Lokakuussa 4.